No niin, nythän sitä järvikalastusta näin iltasella on kehotettu suorittamaan ja niinhän se onkin, että tämmöiseltä luodonpäiltä ja kaislikkoa tuolla näkyy olevan, niin sieltä nurkilta luulisi nyt jonkunlainen appora tulevan. Tässä vähän uitellaan vähän niin kohoa, että miltä se näyttää näin ilta-auringossa, ja kyllä se siinä hyvin näyttää kelluvan toistaiseksi. Saisi se tietysti vähän upoksiikin mennä, mutta tällä veneellä kun tällä kulkee tuntemattomassa vesissä, niin ei uskalla keula pystyssä ihan soutaa. Täytyy varovasti edetä, ettei käy niin, että karahtaa sitten johonkin kiveen kipeästi. Lähtee lopustakin pohjasta toi keeli irti. Mutta täällähän sitä järvenselällä kelpaa ihmetellä, että miltä se maailma näyttää näin, niin kuin sanotaan lintuperspektiivissä, varsinkin tämän puolikahlaaja ja puolisukeltaja ja täyssukeltajan lintujen keskellä. Näihin kuvia tunnelmiin.